No niin, moro kaikille. Tämän päivän haastevideossa luvassa vähän liikkuvuusjuttuja ja voimajuttuja. Ja tosissaan niin Mulju Nykänen haastoi meikäläiset muutaman liikkeeseen ja katsotaan miten ne menee ja sitten soitetaan Muljulle live haastepuhelu ja katsotaan, että pärjääkö se meikäläisen haasteelle sitten. No niin, eli nyt on sitten Muljun haasteiden vuoro. Pitää nyt tässä yrittää, vedetään kaikki nuo liikkeet, jos muistan ne, niin tällä yhdellä otolla purkkiin. Niin. Aloitetaan ekalla liikkeellä, muistaakseni. Taisi olla vatsalihas. Vatsalihas, miten se menikään? Kun tosissaan ei ollut harjan vartta, niin vetelin tälleen golfmailalla. Tää on vähän raskaampi, niin. Joo, ei puhtaan. Sitten. Tän tosta niin viikolla tasolla videolla niin 10 kiloa, niin mä otan tästä 40 kilon painolla, pistetään vähän paremmaksi niin. Tosta tuolla samalla 40 kiloa painolla niin. Tämä voi olla jollekin, kannattaa aloittaa ihan pienellä painolla tekemään ekalla kerralla, kun tekee niin. Ai niin, eipä muuten ollutkaan siinä, että vedetäänhän tuossa vielä yksi liike jäi tekemättä, niin ei jää Miikalle yhtään mitään sanomista sitten, että ei ole kaikkia suoritettu. Niin. Oi, se jotenkin näin. Täältä lähtöjä. No niin, moro. Ollaan saatu Miika tänne
nyt live haasteeseen, liikkuvuushaasteeseen, niin mä oon lähettänyt Miikalle niin muutaman liikkuvuushaasteen, ja Miika nyt tässä livenä meille toteuttaa, niin katsotaan miten Miika suoriutuu. No niin. Niin annahan mennä, mä täällä arvostelen miten. No niin, katsotaan. Tonne jaat. Moi. Sitten tuolta lähdetään. Moi. Tää oli helppo. Joo, tää oli aika. Se oli hyväksytty suoritus. Hyvä. Sitten mennään vähän haastavampaa. Näetkö mä hyvin vielä? Joo, näkyy oikein hyvin. No niin, täällä on mulla kenkälaatikko. Tämmönen joku joogapalikka. Tosta lähdetään. Olis käsi maassa. Sä voit aloittaa ihan vaikka ihan maasta asti eka ja sitten toinen sille, että nouset vähän pystympään, mutta joo. Ihan miten tykkää. Tää on helppo näin. Moi. Moi. No. Palikka ylitetty. Sitten koitetaan vähän pystymässä ilman käsiä. Katsotaan, miten lankin. Sä pistät niinku paremmaksi. No. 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 Toinen puoli ei mene. Ei mene. En mäkään kyllä kuvannut sitä toista puolta. Mä otin vahvemman puolen. Tää on tosi paha. Ei päästä kyllä millään täällä. Sitten vähän vauhtia. Rokaa polvia. Ei pääs. Ei millään. Kato. Joo. Sit alas. Aivan hyvä. Vielä kerran. Noin. Vähän liikkuu etujalka. No. Ei huono. Oliko vielä muuta? Ei siinä, ei niin kolme sulle. Oli se yksi, mutta se, miten se viimeinen? Mulla ei täällä ole tuommoista tankoa, niin ei pysty haastettamaan. Niin, joo. Ei, laitetaan, katsotaan, jos löytyisi tuolta junnuista joku pistäisi vastinetta. Mutta, ei siinä, mä pistelen sulle sun haaste vastin, että mä kuvailen tuossa niistä, niin katsotaan, että kuinka monta menee niistä läpi. Kyllä, ne oli ihan helppoja. No, en tiedä. Katsotaan. Yes, hyvä. Hyvä, ei mitään, palataan. No niin, siinä heitettiin Muljulle niin live-haastepuhelu. Ja, aika hyvin Miika sinä suoriutui. Ja, yksi haaste jäi suorittamatta ja toivottavasti teiltä sillä kotoa löytyy henkilöitä, jotka pystyisivät tämän suorittamaan, niin katsokaahan sieltä ja kokeilkaa itse, kuinka monta menee. Ja laittakaa tosissaan viestiä sitten sinne JJK Juniorit, JJK TV-puolelle, niin että omista suorituksista videoita ja kommentteja, että miten onnistui. Niin, ja erityisesti haluaisin nähdä suorituksia niin Jankalta ja Maunolta, kun oli niin kova tuo futiskisa, niin tässä voisi ottaa kans samanlaisen kilpailun, niin näin kuvia tunnelmia tähän.